Moi, me pelataan Smoothia, eikö mikä tää oli? Smashia täällä jossain serverissä Bronten ja Sneakyfinin kanssa, jonka Minecraft account on Mine OP. Joo, eikö se ole hyvä nimi? On. Mikä tää on? Regenerate map. Joo, se generaatko mäkyys. Ja mä en tykkää tosta sun koultaisvoimista, mä en pidä puhua tästä. Ei pidä. Mä en puhuttele. Mihin se yksityis? Ei mulla on speedia. Se on huono, sit tuo jälkikäteen suomessa. En usko. Mä en suostu uskomaan. Hyvä. Holy shit! Ei, yes. Viime vuonna vaan se. Minulla on tällainen asia kuin kukka ja... Ei varmasti ole. Äkä säkin olettu. Yeah. No. Elä oo Mä tosissaan. tapaan kaikki. Mä oon tosi hyvä. Sä oot ihan paskaa. Sulla käy vaan hyvä tuuri. Trollaa se toimii sen, että kun sä heität sen ja jos joku astuu sen jälkeen sen päälle, se heittää helkkarin alas. Granata! Okay. Se on niinku granata. Oh fuck. Joo, toi on rauha. Ei. Missä se on? Niin? Älä. Ei. Shit! Ei? Aha. Eiks se ollut kivaa? Laudin on paru. Toi vois kyllä laskea jos spam-kilaamisessa. Ei, mut sä et kuollut siihen, niin ei se oo. No mäkin sanoin, että tästä mut raket launchatti. Äski. Noin. Oi saakeli. Älä tee. Mitä sä oikein käytit? Rocket launcheri tai jotain semmoista. Joo, se on... Mihin? Se on OP. Mä nyt pärjään tästä tosi hyvin. Niin. No. Nyt mä oon tosi hyvä tässä videossa. Ei, mä en pysty jumppaa. What? Nyt mä pystyn jumppaa. Joo, mäkin jumppaan. Minä oon. Sneaky. Älä. Mä en tykkää siitä nimestä, se on tosi epämukava. Joo, mä On tiedän. Mine OP vai? Joo. Se on joku 10-vuotiaan keksinyt sen tyyliin. Mä sain miinan. Meppä siihen just siihen ekin. Jolo. Joku laittoi pommi. En laittanut. Look at some TNT. Trollaaja. No ei. Mitä? Abusa. OP. Mitä? Ei Voitinks varmasti mä? ollut. Voitinks mä? Kuolitteks te? Sä voitit. Mä voitin. Mä GG. voitin ekaa Se- kertaa. Toinen erä ja me pelataan taas näitten samojen tyyppeen kanssa tätä samaa pelimuotoa. Tässä mä. Ja katsotaan kuka voittaa. Brontella on. Mikä toi sulla on, kun tätä vieressä on 2 juttua tossa? Missä? Oota, oikealla puolella, kun siinä on tommonen juttu, että siinä on 2. Ah, Aina spawnataan samoihin juttuihin. No niin, spawnataan. Nyt vastata just. Noniin. Roituuton. Ja... Ei! Kuole. Toi on ihan liian OP sulle. Ops. Hei, lopeta. Hei, sä oot maan sisässä, tää ei oo yhtään kivaa. Sori, meikä hyppi pikkasen. No niin, nyt mulla ei enää pitäisi olla. Mä vaan kerään täällä ruokaa ja meitä. Mä en pystynyt lyömään sua. Nerf. What? Tää jotenkin... No! Apua.
Moments of insurgency. Hei, mä otan. Mitä tapahtuu? Mene pois. Tässä tämmönen. Hehe. Nice! Nice. Mitä kaikilla on mua vastaan? Mitä sulla on mua vastaan? Apua! Apua, apua. Ei tossa muuten Ei tää on yhtään reilua. Ai mä sain Rage jetpackin. onnekas. Mä sain mennä. Hei, mä sain uuden jetpackin. Hei, yes. Jetpack. Mut mulki on jetpack. Niin, jetpack-ottelu. GG. Kuoliko? Me pelataan vielä jetpackia kanssa. Käytä sitä. No käytin sitä. Onko sulla vielä paljon jäljellä? Rage 65/5. Älä rakee. Ei oo kivaa. Rageen. Paljon sulla on vielä sitä jäljellä? Niinku, Mitä? Mulla niinku loppu. Mulla on niinku vihreätä. Mä teen epin jutun. Onko se kuollut kertaakaan? Mä en oo kuollut kertaakaan. Mä oon kuullut kerran, että Drips ottaisit. Mä tuossa epin. Onks teillä mitään muut peliä, mitä me voidaan... Ja. On jutellut mitä? Vielä yksi. Stop. Mä oon sulle taas kypäs. Ei soiteta. Ei se oteta enää. Ainakaan sä et mene siihen puheluun, sen mä tiedän. Sä et Ei, uskalla me tehdä oleta. sitä meille. Sä et uskalla tehdä sitä meille. Tai No. kyllä sä uskalsaisit, mutta se et halua tehdä sitä meille, sanotaan niin. Mitä sä yritit heittää? Apua! Niin. Mietipä uudelleen, mitäköhän minä yritin. Apua! Wow, se oli hyvin käytetty insta-teleportti. Eiks ollu? Ja taas se alkaa. Arvaa mikä mulla on. Sä et oo kuullut kertaakaan. Jetpacki. Eiks niin? I'm stuck here. Moi. Et muuten häivy täältä. Ei kuolkaa Ei. nyt jompi. Joutiko kummankin? Sniikkaa, siinä se on helpompaa. Noniin. Me tuhotaan koko mappi. Oikeesti. Mitä? Mitä se? Miksi? Siinä pitäis pannut sen minilammassa. Ei, mut miksi se spauna? Mä olisin halunnut jonkun kiven mua, semmosen joka tappais sut. No nyt siitä ei Mitä? mitään apua. Mä olin AFK. No Voitiks? niin, En. final round. Ja... Miten se ei osunut sua? Koska mä oon niin OP. Se osui niinku koko mappiin. Ei! Nyt mä kuolin. No eka Yes. kertaa. Ai. No mut toi oli muutenkin aika mahdotonta, koska mulla oli Moi! niinku 270% tätä juttua. Apua, toi on niin hyvä. Jep, kämpipaikka OP. Mut ei kun siis mä tarkoitin tuota povia. Oo. Se on shotgun. No mä Sampunin tiedän. ja ehkä Munkin oli 10. kerran toi. Voiko täältä löytyis nyt joku se OP-juttu? No toi on kyllä aika OP. Ja moi, toinen niin. Ei, mä kuolen taas. Sitten tulee tiukka matsi. Ei. Stop!
Yes! No, Yes! Noniin, Niin nyt tulee tiukka matsi. niin tulee. Mm. Mut mä aion voittaa sen. Mut tää on vika roundi, koska muuten tästä tulee liian pitkä video mun netille. Tadan tan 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 Mä varmaan tadan tan. uppaan tän seuraavan viikon tiistaina. I have this. This is Koska all. aamu. Mikä se juttu, että sä pystyt ottaa sut sun reppuselkään? Miksi tää ei toimi? No niin, nyt se meni rikki. No, ootko iloinen itse? Jes, mä voitin, eiks niin? Jep. Mä voitin. Sanokaa moikkelis moi. Moikkelis. Sano moikkelis moi vielä. Moi Kelis, moi! Kiitos.